Aika vittu hyvä, kun pojat Uudestaan. laulaa täällä. Ei vittu. Sitten lopetetaan nyt. Connection lost. Ei, nyt pitää uusiksi olla. Heittää mullekin se levitote. Jos sä nyt välttämättä pyydät, ole hyvä. Minä vaan. Seuraava maksaa 10 K. Ei se on mulle. Hei. Heitä mulle se. Mä Anna kerron sun sen yhtä- tarinan sitten, kun ootte vetänyt sen biisin. Toi on ihan vittu vaikea kappale. No, please. Äsken kuulemma onnistui hyvin. Vittu kun tuossa hengästyy kun tota laulaa. Tämän kerran. Mä lupaan, että se tarina on hyvä. Onko se Jere valmis? No niin koko. Mä laitan itse tämän mikin muteille, niin mä häiritte teitä. Oota. Mun pitää laittaa sitä nyt taustalla soimaan. Tiedä sanat. Noniin. Saatana. Jimmy, what the fuck? Timmy, what the fuck is that? Okei, voin mä kertoa sen tarinan nyt.